Rohkea kimppalinja 0700 YKK YKK. Kuukauden Europower -uutuudet. Rapeat chicken popit kanapallerot. Miehevät silipekoni hampurilainen McPekonen. Ja raikas ananas sandi. Eurossa on voimaa. Mäkkärissä. Kuumimmat hokihitit nyt samalla levyllä. Osta Hockey Night in Finland. Nyt SM-liiga Hockey Night -playoffit myös MTV3 Plusalla. Televisio mahtuu enemmän. Esimerkiksi Hockey Nightia, kunhan hankit digiboksin.